0376. Jep. No niin, kyllä. Mä kiertän. Ole itse ihan lähellä täällä edessä. Saa juoda jos haluaa. Sitten kiertämään takana. Itse kävellä lähellä meitä. Sitten suora testi johtaa siihen. Pitkä talo kyllä. Kääntyä, mutta No moi, sieltä tullaan vauhdilla. Tervetuloa. Kuka tää on? Freija. Freijako sieltä tuli? No Freija on lennokas kaveri. Minkä ikäinen se on? 1,5 vuotta. Okei. No niin, ota sieltä hihna mahan alta. Niin. Hyvä. Ootko ollut aikaisemmin MH-kuvauksessa? Et oo. Ihan uutta. No niin, nyt oot. Kyllä. Se alkoi justiin. Hyvä. Kaulapanta, onko siinä yhtään lenkkiä, saatko sä sen hännän pujotettua vai onko se ton näköinen se? Että se pysyy... Noniin, kyllä se siinä pysyy. Anna olla, niin ei häiritse koira. Hyvä juttu. Mä kuljen sun kanssa tämän radan läpi. Mä kerron aina mitä sä teet missäkin vaiheessa. Ja koirahan tekee mitä se parhaaksi näkee. Kun se päästetään irti näissä osioissa, niin se tekee omia ratkaisuja. No. Ja sä teet vaan niin kuin mä sanon. Hyvä homma. Ei mitään. Nyt kirputetaan vielä vähän. Hei! Hei! No joku siellä, onko Parma iskeni? Frei, tule tänne. No ei. Me lähdetään pikku kävelylle. Jää tähän odottamaan. Freija, tule. Noin, saat ottaa tuosta hihnan päästä kiinni. Hyvä juttu. Me ruvetaan leikittämään sitä. Saat ottaa hihnan irti ja kaulapannasta kiinni. Ota se hihnan tänne mun taskuun. Pidä kaulapannasta kiinni. Anna sulle leikkipatukan. Sitä vähän uitettiin tuo. Joo, sit otetaan lopuksi se. Mutta mun patukalla ensin, se sai pienen mutakylvyn tossa, niin katsotaan, se on ihana kosteahko. Saat sen kätees, niin päästä koira vapaaksi. Sitten sulla on se patukka kädessä, niin pari härnäävää liikettä maata myöten patukalla. Ja sit heität muuta. Mä heitän takaisin ja kopitellaan sillä patukalla ja sit mä heitän sivuun, niin sit pääsee koira koppiin. Ilman ääntä leikitään. Ja nyt sä vedät pari vetoa maata myöten, heitä. Hyvä ja heitä tänne. Hyvä, käy hakemassa se patukka. Toistetaan leikki, voit vetää siinä maata myöden. Ja heitä tänne. Hyvä, kutsu koiraa. No, joka sitä kaulakannasta kiinni, käy hakemassa. Tuomarien mielistely kannattaa aina. Katsotaan, lähtisikö se mun kanssa leikkiin. Päästä irti. Hyvä. No niin. Onko vähän ällöttävä? Kutsu koiraa, mä annan sulle hihnan täältä. Noin, saat kytkeä hihnaa. Joo, hyvä. Saa mennä. Hyvä, kutsu koira. Mä annan sieltä hihnaa, niin saa mennä vastaan sitä. Joo. Ja haastat vähän näkyy.
Saa mennä. Askeli. Hyvä. Kutsu vaan. Anna tulee ihnan täältä. Ah. Itelle mukava asento. Nyt loppuu kaikki kontakti pois. Hyvä, kiitos. Voitte tulla tänne. Seiso vaan paikalla. Älä kiinnitä mitään huomiota. Hyvä, kiitos. Nyt saat kutsua, mä annan sulle hihnaa. Kävele vastaan sitä ja kytke hihnaa. Kutsu ja kytke se koira. No ja, ellei sen voi. Saa mennä.
haalarin eteen seisomaan ihan kiinni. Pidä katse haalarissa, me kyykkyy ja kutsu koiraa. Houkuttele äänellä sitä. Äänellä houkuttele. Saat kääntyä katsomaan koiraa. Houkuttele sitä koiraa. Ihan rauhallisesti käänne siitä paikoilta. Houkuttele sitä. Noin, äänellä houkuttele. Raputa maata. Ota kiinni koirasta. Anna sen tutkia haalalle. Noin. Kehu sitä. Siitä rauhallisesti ja kehu. Kiitä sun koiraa ja kehu sitä. Noin. Kyllä saatte tulla tänne. Noin. Kehu sitä. Joo. Sitten olet mun pintari täältä puolelta pitää. Ja sitten menette haalarin ohi. Kävele täältä ohi. Oikealta puolella haalaria ohi, jotta maksaa oranssille töttärellä ja tuossa puolella takana. Kävele läheltä haalaria. Ja sitten mennään täältä ympäri. Olkaa vasemmalla puolella, kun sä lähdet. Älä ohjaa enempää. Anna mennä. Koira siinä sun vieressä ennen kuin sä lähdet nyt menemään. Ja sitten pitkä liina. Siinä on hyvä ja sitten menet.
tommonen rasti. Sitten Katso sinne keskitolppaan. Puolen välin otti oikean puolesta alle. Mä menen eteen 7. Takkopuolelle ihan kiinni. Tää nyt kohti sitä arvoa. Oija kehu sun koiraa. Kuavelta huppu pois. Kehu kovasti samalla. Huppu pois sieltä ja... Noi, kehu koiraa. Yhdessä mukaan ja menet tonne toiselle aaveelle. Sieltä huppu pois. Koira mukaan sieltä pyydässä sinne ja sieltä selvitätte yhdessä. Noi. Hyvä. Niin. Saat tulla tänne sun kanssa. Noin. Joo. Tänne. Hyvä. Saat ottaa oman lelun esiin. Nyt vähän kutsu sitä sieltä. Käys vähän hakemassakin sitä sieltä. Mitä täällä? No nyt hei, sun suunta on tämmönen. Edes takasta juoksentelet sinne. Älä käytä ääni. Takaisinpäin tonne. Ja sieltä taas takaisinpäin. Takaisinpäin. Jos saa koira mukaan siihen liikkeeseen. Ja vielä kerran tänne päin. Kutsu vähän. Hyvä, kytketään koira, laita lelu taskuun. Pitkä hyhmä ja kävele pois tämmöistä. Hyvä ja palaa takaisin. Ja siinä seis. Ja nyt on tyylipakko.
Bileet pystyy. Hieno Brille, toi on ihanaa. Noin.